Tervetuloa Ylöjärvi Scratch-tutoriaaliin ensimmäinen osio. Tämä sopii niin opettajille kuin oppilaille. Scratch on ohjelma, jolla pystyy tekemään hyvin pienimuotoisia pelejä, demoja ja ohjelmia hyvinkin helposti. Ja mennään nyt sitten tutustumaan näihin ihan perustoimintoihin. Scratch löytyy tällaisesta osoitteesta kuin scratch.mit.edu. Ja vuosien saatossa tämä on muuttunut suomenkieliseksi. Tämä toimii ihan selaimessa. Ja olen havainnut, että Internet Explorer on selain, millä tämä toimii kaikista parhaiten. En osaa sanoa mikä on syynä, mutta esimerkiksi Google Chromella saattaa olla, että jotkut toiminnot ei vaan kerta kaikkiaan toimi. Mennään kokeilemaan. Eli tuosta vihreästä napista mennään eteenpäin ja saadaan tämä työpöytä näkyviin. Täällä oikealla on talonkuva All Tips. Ja siitä klikkaamalla sitten saa esiin tällaisen vihjepankin. Tässä on erilaisia sitten, voi tehdä jotakin pelejä. Tässä on sitten esimerkkejä siitä. Tässä on sitten vähän tarkemmin tietoa erilaisista efekteistä, lohkoista, mitä nämä tekee. Jostakin syystä osa näistä on suomenkielisiä ja jostakin syystä sitten taas osa on englanniksi. Tuossa jos esimerkiksi avataan tämä liikevalikko, niin täällä sitten kerrotaan, mitä nämä erilaiset palikat tekee ja mitä vaihtoehtoja niille voi, tai mitä arvoja niille voi asettaa, missä yhteydessä voi käyttää. Pistä sen kiinni, sitä ei tarvita, se löytyy täältä oikeasta yläkulmasta sitten, jos tarvetta ilmenee. Scratchissa ohjelmat, pelit tapahtuu tässä tapahtumaikkunassa. Ja tämän saa isommaksi sitten, jos haluaa pelata vähän isommassa tilassa, niin saa tästä ruutukuvakkeesta ja siitä uudelleen klikkaamalla sitten saa sen pienemmäksi. Tässä on vihreä lippu ja sitten punainen tämmöinen stop-merkki. Näitä nappeja painamalla, jos olet tämän sun ohjelman sillain ohjelmoinut, niin näistä sitten voidaan käynnistää se ohjelma ja tästä se sitten lopettaa ohjelman. Oletuksena on tämä Scratchin kissahahmo ja tässä nähdään, että tämä kissahahmo on nyt ikään kuin aktiivisena. Tästä i-kirjaimesta päästään vähän sitten katsomaan sen tarkempia ominaisuuksia. Me voidaan esimerkiksi tästä kääntää sitä kissaa haluamamme suuntaan, sillä että siinä aloituksessa esimerkiksi olisikin sitten jo kääntyneenä valmiiksi toiseen suuntaan, niin tästä pystyy sitä säätämään. Voidaan nimetä se hahmo toisella nimellä, ja jos tuntuu siltä, että se tuossa ärsyttää, niin voidaan sitten se laittaa piiloon, kuitenkaan sitä hävittämättä. Ja tuosta nuolesta palataan sitten tähän varsinaiseen hahmopankkiin. Eli tämän kissahahmon lisäksi me pystytään luomaan tänne paljon erilaisia hahmoja. Me pystytään valitsemaan se hahmo täältä Scratchin hahmokirjastosta. Täällä on paljon erilaisia hahmoja. Tuosta peruuta me pystytään se piirtämään tämmöisellä hyvin yksinkertaisella piirtotyökalulla. Me voidaan ladata se kuva jostakin omalta tiedostolta. Tai sitten voidaan ihan ottaa kuva, jos sun
tietokoneeseen tai laitteeseen on kytketty sitten kamera tai se on siinä sitten integroituna valmiiksi. Mennään ohjelmoimaan tälle kissalle nyt sitten, se näköjään tulla tuplana, otetaan toinen pois. Mennään tälle kissahahmolle ohjelmoimaan nyt sitten ensimmäiset liikkeet. Eli klikataan tämä kissa aktiiviseksi. Ja täällä keskipalkissa on 3 välilehteä, skriptit, asusteet ja äänet. Mä klikkaan tuosta skripteistä, niin päästään näihin tuttuihin palikoihin. Näitä palikoita voi vetää tänne ikään kuin tänne skriptialueelle. Näitä riittää, näitä on ihan määrättömästi, näitä voi vaikka kuinka paljon sitten tästä ottaa. Näitä pystyy yhdistämään toisiinsa, tulee tämmöinen ikään kuin valkoinen korostus ja sen jälkeen ne voi liittää yhteen. Jos meillä on esimerkiksi hankalasti näin, että pitäisi sitten ottaa vaikka yksi välistä pois, niin nämä pitää sitten vaan tästä nykiä yksitellen pois. Ja näiden hävittäminen on helppoa, ne vaan sitten raahataan tuonne keskelle, taikka sitten hiiren napista oikealla klikkauksella ja sitten poista. Mä siivoan tämän pöydän tästä nyt sitten kaikista pois. Okei. Mä haluan, että tämä kissa liikkuu eteenpäin, kun painetaan vaikka näppäimistöltä nuolinäppäintä. Mä menen tänne tapahtumiin. Ja täältä sitten tällainen välilehti kuin kun painetaan. Mä raahaan sen tänne skriptialueelle. No mä ohjelmoin nyt sitten, että kun painetaan tuosta nuoli oikealle, niin se kissa liikkuu oikealle. Ja meidän pitää liittää tähän tapahtuma, kun painetaan palikkaa, nyt sitten liikepalikka, eli täältä haetaan liike. Ja siitä ensimmäisenä sitten tässä otetaan toi liiku 10 askelta. Noin. Nyt se on valmis. Me voidaan muokata tähän, laittaa sinne vaikka 20. Ja nyt mun pitää klikata jotain tyhjää kohtaa, koska tämä kursori vilkkuu tuolla ja tämä ohjelma olettaa, että tässä on vielä muokkaaminen kesken. Mä klikkaan jotain tyhjää kohtaa, noin. Ja nyt sitten pitäisi nuolta oikealle painamalla mennä 20 askelta. Joo, se liikkuu. Ja aika lyhyitä nämä liikkeet on. Otetaan verrokki. Mä pistän nyt siihen vaikka 2. Noin. Eli 2 askelta on noinkin hyvin lyhyt. Lisää. Mä haluan, että se kissa liikkuu myöskin sitten vasemmalle. Otan taas tapahtumat palikan. Ja kun painetaan, otan myöskin tämän liikepalikan siitä. Ja tuosta vetovalikosta nyt sitten nuoli vasemmalle. Ja tässä on ensimmäinen miettimisen paikka. Nyt sitten se liikkuu vasemmasta nuolesta 10 askelta ja oikeasta nuolesta 2 askelta. Mutta mä haluan, että se liikkuu myöskin vasemmalle tuon 2 askelta. Ja tapahtuu niin, että mä laitan tuohon 10 tilalle -2. Ja nyt se pitäisi sitten siirtyä kumpaankin suuntaan. Kyllä, se toimii. Jees. Laitetaan kissa liikkumaan ylös ja alas. Eli otetaan taas tää kun painetaan. Ja nyt sitten liikevalikosta
Nyt tää liiku 10 askelta ei enää käy, eli tää liikuttaa kissaa vaan ikään kuin vaakatasossa. Ja nyt jos olette huomannut, niin tässä koko aika tässä kohtaa vaihtuu X ja Y-koordinaattipiste. Eli nyt meidän pitäisi sitten ajatella, että tämä kissa liikkuu ikään kuin ylös alas. Eli pitäisi muuttaa Y:n arvoa. Ja otan tosta, löytyy aseta Ylle arvo. Noin. Otan 2 niitä. Tai ei, otankin tosta muuta Y:n arvoa. Joo. Muuta Y:n arvoa 10. Ja tuohon sitten nuoli ylös. Ja tästä sitten nuoli alas. Noin. Nyt tässä pitää, koska mennään Y-akseli alaspäin, niin tähän pitää muistaa myöskin laittaa tuo miinus. Ja nyt sun kissa pitäisi sitten liikkua ylös alas. Niin kuin tuossa huomataan, niin se liikkuu vähän nihkeämmin sivuttain. Pistetään tuohonkin 10 ja tuohon toiseen -10. Hyvä. Ja nyt ollaan saatu tämmönen hyvin simppeli kissan ohjauspeli. Ja me ollaan siihen ohjelmoitu tällaiset napit.